ajattelee, että Jeesus kärsii vielä enemmän. Voi sitä Jeesusta. Tänään se kärsii ristipuussa. Thank you.
kuoleman takaisessa maassa. Ne eksyy toisistaan, niiden jalat hiertyy verille kuolemanlaakson kiilimurskassa. Tipu on harhaillut kaikkein pisimmälle. Se kuulee jotain ääntä. Se lähtee kulkemaan sitä ääntä kohti pitkään ylämäkeen. Se voi virtele! Jeesus roikkuu tolpassa ja valittaa. Se on se ääni. Pääsiäistipu toipuu ja alkaa kävellä kohti loputonta mäenlakea. Askel sattuu. Se on polttanut savesta särkynyttä lasia. Pienen pienet verijäljet piirtyy aavikon halki. Jeesuksen hampaassa on reikä. On miljoonan kilometrin päässä, mutta Jeesus näkee sen vielä. Eikä Jeesus kuole koskaan. Eikä tipu.